Terve! Nyt tässä on mun kanavan ensimmäinen video. No itse asiassa tätä sanotaan semmoiseksi kertomisvideoksi. Elikkä kun mä nyt aion alkaa testaa erilaisia pelejä, pivottia, powder gamea, kaikkea siis tämmöstä jännää peruspelejä. Elikkä, ja muistakaa, olen yhteistyössä Random 500 Videosin kanssa, joka tarkoittaa myös sitä, että olen siis yhteistyössä Random 500 Videosin kanssa. Ja se peli, mitä me ensimmäisenä testataan, on powder game. Eli seuraavassa jaksossa näette powder gamein.